Seuraavana Arja kertoo meille sosiaali- ja terveydenhuollon lainsäädännöstä neuvolapalvelujen näkökulmasta. Tai oikeammin kyllä vireillä olevista uudistuksista. Niin kuin kaikki tiedätte, kun me tehtiin tätä ohjelmaa, silloin ajatuksena oli, että voisin kertoa lainsäädännöstä, mutta niin kuin tiedätte, niin se on edelleen siellä valiokunnissa se meidän lainsäädäntö ja saa nähdä, mitä siitä tulee. Hyvä tulee varmasti, mutta sitä ei tiedä millä aikataululla. Eli tehtiin pieni ohjelman muutos. Kerron teille nyt vireillä olevista uudistuksista tai vireillä olevista asioista. Tämä voi olla vähän tällaista tilkutäkkimäistäkin, mutta mä oon tähän aluksi ensiksi koonnut asioita, joita on on neuvolan näkökulmasta tärkeitä asioita, mutta ehkä sitten myös sellaisia asioita, mitä on ihan hyvä muutoinkin tietää. Katsotaan, miten tämä menee eteenpäin. Eli käytännössä tämän hallituksen aikana on lähdetty tekemään laajoja kärkihankkeita, ja niitä on tehty vähän erilaisella sapluunalla kuin aikaisemmin. Ne ei ole enää ehkä olleet niinkään kokeiluhankkeita, vaan ne on ollut toimeenpanohankkeita. Eli samalla kun on lähdetty säätämään näitä lakeja siitä, että palvelut järjestettäisiin laajemmilla harteilla, eli niillä maakunnissa, niin samalla on lähdetty sitten myöskin jo toimeenpanemaan, eli niin kuin kokeilemaan sitä, tai ei ehkä kokeilemaankaan, vaan niin kuin tekemään käytännössä niitä asioita, mitä voidaan yhdessä tehdä viisaammin. Jos me lähdetään sitten katsomaan näitä hankkeita, mitä tässä on tehty, niin kaikki varmaan tietää perhekeskustoimintamallin. Mä voisin oikeastaan pyytää teitä viittaamaan, että ketkä on kuullut perhekeskuksesta joskus. Ehkä toisinpäin, onko joku, joka ei ole kuullut perhekeskuksesta? Joku löytyi. No, se tulee varmaan tänä päivänä viimeistään sitten selväksi. Eli käytännössä tämä maakunnallinen kehittämistyö, mitä on lähdetty viemään eteenpäin, niin yksi näistä keskeisimmistä, no ensinnäkin tämä LAPE-hanke on yksi niitä suurimpia toimeenpanohankkeita, mitä tässä on tehty. Ja ehkä laajin näistä on myöskin tämä perhekeskustoimintamalli. Ja perhekeskuksen tavoitteena on se, että se verkostoi lapsiperheiden palveluja toimivaksi kokonaisuudeksi. Siihen kuului käytännössä sitten neuvolapalveluja, varhaiskasvatusta, sitten myöskin erilaisia muita palveluja. Me kuullaan tänään tästä perhekeskuksesta enemmän. Marjana kertoo omassa esityksessään, sitten myöskin Sanna Nieminen kertoo Uudeltamaalta esimerkkejä ja Minna Rytkönen Pohjois-Savosta. Sitten tästä sähköisestä perhekeskuksesta Mikko Huovila STM:stä tulee kertomaan iltapäivällä. Eli käytännössä niin kuin tästä perhekeskus, joka on kaikissa maakunnissa nyt lähtenyt liikkeelle, niin mä en nyt tässä syvenny siihen, vaan Marjana ja sitten kumppanit kertoo tästä vähän laajemmin. Sen mä voin ehkä kertoa, että tähän perhekeskuskonseptiin liittyy hyvin monenlaisia asioita, ja muun muassa viime viikolla meillä oli tällainen lääketieteellisen osaamisen vahvistaminen perhekeskuksessa, tällainen pyöreän pöydän keskustelutilaisuus, johon oli kutsuttu eri puolilta Suomea perusterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon lääkäreitä, ja käytiin erittäin hyvää keskustelua sitten siitä, että millä lailla perusterveydenhuollon lääkärien työ saadaan ikään kuin paremmin toimivaksi siellä perhekeskuksissa, millä lailla erikoissairaanhoitoa pystytään jatkossa hyödyntämään vieläkin nykyistäkin paremmin. Ja jos ihan lyhkäisesti kerron siitä keskustelusta, mitä me silloin käytiin, niin siinä myöskin korostettiin, että johtaminen on erittäin tärkeää sillä lailla, että meillä on yhteiset tavoitteet. Ja sen mä näen todella tärkeäksi niin kuin ihan näissä kaikissa hankkeissa ja kaikissa, missä me tehdään. Eli että me juututaan niin kuin ammattikuntakohtaisiin tai tällaisiin poteroihin, vaan se, että meillä on yhteinen tavoite, ja se on se, että meidän lapset ja lapsiperheet tulevat kohdatuksi sellaisena kuin he ovat, ja he saavat sellaisia palveluja oikeaan aikaan kuin he tarvitsevat. Lääkärien kanssa kun keskusteltiin, niin oleellista on se myöskin, että perhekeskuksissa heidän tehtävän kuvansa on mielekäs, että he pystyvät keskittymään lasten ja perheiden asioihin. Ja mikä on ehkä, mitä varten mä halusin nostaa tämän keskustelun tässä esillä myöskin, on se, että lääkärit haluavat
tulla myöskin työyhteisöjen jäseniksi. Ja mä tunnistan itse terveydenhoitajana sen, että aika pitkään me ollaan eletty sellaisessa järjestelmässä, jossa lääkärit on olleet ikään kuin käypäläisiä aika monessa. He ovat kiireessään tulleet ja menneet, ja he ovat jääneet vähän niin kuin ulkokehälle. Mutta lääkärit jotta se lääkärityö saadaan niin kuin mielekkääksi ja myöskin niin, että he voivat kokea antavansa niille perheille parasta mahdollistaan, niin on tosi tärkeää, että me ruvetaan miettimään sitä ja kiinnittämään erittäin paljon huomiota myöskin siihen, että lääkärit tulee osaksi sitä meidän työyhteisöä ja myöskin siellä neuvolassa niin, että he saavat olla mukana kehittämässä ja olla mukana kaikessa siinä, mitä siellä tehdään. Osaamisen varmistamisesta keskustelimme myöskin lääkärien koulutusasioista, niihin ei tässä nyt sen enempää, mutta se mikä on oleellisen tärkeää on myöskin siihen, että jotta lääkärit voivat tulla myöskin neuvolan täysvaltaisiksi jäseneksi, niin kaikki me tarvitaan tätä moniammatillisuuden osaamista, eli sitä koulutusta siitä ja ymmärrystä siitä, että mitä verkostossa muut työntekijät tekevät. Lääkäreiden koulutus on lääketieteellinen koulutus ja he tietävät sen polun paremmin kuin kukaan muu, mutta sitten ne kaikki muut toimijat, joita siellä perheiden ympärillä on, niin niistä perhekeskuksissa meidän täytyy opetella ja oppia toimimaan niin, että myöskin lääkärit ovat kaikki hyvin tietoisia siitä, että mitä muita vaihtoehtoja on kuin se, että lähetetään erikoissairaanhoitoon. Voi olla, ja mä uskon, että tämä, mitä mä nyt puhun, on jo todellisuutta monessa paikassa, mutta mä tiedän sen, että se ei ole ihan joka paikassa näin. Ja siksi halusin ottaa tämän tässä esille. Nimittäin lääkärit on todella tärkeä voimavara lapsiperheille, myöskin meille terveydenhoitajille. Ei lääkäreiden työ, se semmoinen, oikein semmoinen, mitä mä nyt sanoisin, helmiasia on se, että he osaavat kiteyttää asioita. Kun asiat on levällään, niin he osaavat kiteyttää niitä ja katsoa, millä lailla mennään eteenpäin ja olla siinä niin kuin työn tukena meille terveydenhoitajille, mutta myöskin tietenkin ennen kaikkea niille perheille, joita ollaan palvelemassa siellä. No, tämä oli nyt aika pitkä puheenvuoro perhekeskuksen lääkäriasioista, mutta että halusin tämän ottaa tässä esille. Toinen sellainen ihan välähdyksenomainen asia on se, että te ketkä työskentelette, tai ehkä me kaikki, ketkä työskennellään perhekeskuksessa, niin on tulossa tällainen hanke, joka on sosiaali- ja terveysministeriön ja työ- ja elinkeinoministeriön yhteinen hanke vuoteen 2020 saakka. Ja siinä on tarkoitus se, että työ- ja elinkeinoministeriö tuo sinne perhekeskuksiin heidän sanoinsa sanottuna uravalmennusta pitkään perhevapailla olleille äideille. Käytännössä yleensä he ovat äitejä, isiä ei ehkä niinkään, mutta jos siellä on isiäkin, niin miksei heillekin. Ja siinä huomioidaan näiden äitien tai näiden ihmisten elämäntilanne niin, että siellä kiinnitetään huomiota siihen itsetunnon kasvamiseen, kun on ollut pitkään pois työelämästä, niin siihen tarvitaan tsemppausta, elämävalmiuksien vahvistamista ja sitten tietenkin nämä perheen ja työn yhteensovittamisen kysymyksen. Tämä hanke alkaa ensi vuoden puolella ja tulette siitä kyllä kuulemaan, mutta tämä oli välähdyksenä tässä kohtaa. Ja perhekeskuksesta tosiaan kuulemme tänään sitten paljon. No sitten tässä LAPE-hankkeessa on myöskin varhaiskasvatus ja koulu mukana. Hyvinvoiva lapsi oppii ja kasvaa. Ja tähän nyt ei ehkä tämän enempää kannata mennä, mutta siellä on varhaiskasvatussuunnitelmia kehitetty. Sitten muistatte varmaan tämän kokeilun 5-vuotiaiden maksuttomasta esiopetuksesta. Se liittyy tähän näin. Siellä on kiusaamisen ehkäisemistä ja harrastustoiminnan vahvistamista. Se, mihin Markkukin tässä jo viittasi, on sitten nämä erityispalvelut. Ja näitä on kehitetty myöskin tässä LAPE-hankkeessa voimakkaasti. Ne tulevat jatkossa tukemaan myöskin sitten perhekeskuksia ihan uudella tavalla. Ajatuksena on se, että erityispalvelut myöskin verkostoituu ja tulee lähemmäs, eli tulevat sitten sinne perhekeskuksiin tarvittaessa. No näissä on monenlaista säätöä ja monenlaisia vaihtoehtoja sitten, että sen tulemme näkemään, millä lailla se sitten käytännössä toteutuu.
Mutta joka tapauksessa tämmöisiä osaamis- ja tukikeskuksia ollaan perustamassa niihin tilanteisiin, mitkä on niitä ihan kaikkein hankalimpia, jossa sitten erikoissairaanhoito ja lastensuojelu, käytännössä sosiaalihuollon osaaminen, oikeuspsykiatrit ja koulukodit ja ne tämmöiset ihan siellä kaikkein hankalimmissa tilanteissa, niin heille saataisiin apua niin, että se apu on koottu yhteen paikkaan. Mutta myöskin sitten erikoissairaanhoidon palveluja ja sosiaalihuoltoa sitten on tarkoitus myöskin verkottaa tässä. Lastensuojelun kehittämistyöstä olette varmaan kuullut Aulikki Kananojan selvityksistä, ja niiden osalta niin voisi todeta sillä lailla, että siellä ollaan laadimassa tällaista lastensuojelun tiekarttaa, tai siitä ollaan jo jonkinlaisia drafteja ollut tässä ja siellä oleelliseksi tulee varhaisen tuen tai palvelujen niin kuin se tuen siirtäminen sinne varhaiseen vaiheeseen, mikä me tietenkin ehkäisevän työn tekijöinä ymmärretään kaikki. Lisäksi ollaan tätä systeemistä toimintamallia kouluttamassa, ja se jatkuu ensi vuonna myöskin. Sitten tähän LAPE-hankkeeseen sisältyy myöskin tämä toimintakulttuurin muutos tai uudistaminen, ja ajatuksena on se, että lapsen oikeuksiin perustuvaa toimintatapaa vahvistetaan, ja mennään kohti lapsiystävällistä kuntaa, maakuntaa ja tietenkin lapsiystävällistä Suomea. Ja tässä kohtaa niin ehkä se riittää teille tiedoksi, olette ehkä kuulleet lapsivaikutusten arvioinnista. Se tarkoittaa sitä, että päätöksentekijät siellä kunnissa ja maakunnissa, niin heidän velvoitteensa olisi ennen kuin päätöksiä tehdään, niin miettiä niitä lapsivaikutuksia, mitä niillä päätöksillä on. Ja tämä on tietenkin todella tärkeää, kun mietitään, että millä lailla me tätä uutta sukupolvea kasvatetaan ja minkälaiseen ympäristöön. Eli käytännössä me ollaan sosiaali- ja terveydenhuollon ihmisiä, mutta että sellaisilla päätöksillä, jotka koskevat yhdyskuntasuunnittelua ja työllisyyttä ja monta muuta tällaista asiaa, niin niillä on todella tärkeät vaikutukset lapsiperheiden elämään. Ja lapsibudjetoinnista sen verran, että siinä ihan oikeasti on tarkoitus katsoa, tai siinä katsotaan, että kun budjetoidaan, niin millä lailla lapsen oikeudet toteutuvat siinä. Eli katsotaan sitä budjettia, sitä kirjaa, ja katsotaan, että millä lailla lapsen oikeudet siellä toteutuu. Ja sekin on tietenkin todella konkreettista, mutta ei myöskään mitenkään helppoa, eli siihen tarvitaan. Sitten perheystävällistä työpaikkoja kehitetään ja niin edespäin, eli monenlaisia virityksiä on, jotta saataisiin siellä maakuntatasolla päästäisiin eteenpäin. Osittain nämä tietenkin on kansallistakin kehitystä, esimerkiksi nämä lapsiystävälliset työpaikat, lapsibudjetointi ja näin päin pois, mutta kansallisessa kehitystyössä LAPEn tiimoilta niin on kehitetty tietopohjaa. Eli että jotta me voitaisiin, niin kuin Markkukin tuossa puhui, niin johtaa tiedolla, eli että meillä olisi tietoa siitä, mihin tarvii panostaa ja näin edespäin, niin me tarvitaan tietoa, ja sitä on nyt kerätty pikkulasten osalta LTH-tutkimukselta tutkimuksella viime vuonna 3-4-kuukautisten osalta. Siitähän tuli se pilottiraportti tässä alkuvuodesta, ja tänä vuonna sitten 4-vuotiaiden lapsiperheistä. Tämän vuoden tiedonkeruun tulokset on tulossa sitten ensi vuoden alkupuolelta. On myöskin tarkoitus THL:ssä sitten kehittää tällaista lapsi- ja perhetiedon portaalia, josta sitten sitä tietoa saadaan helposti. Mutta tämä, että tietopohjaa kehitetään, niin on todella tärkeä asia, koska sitä kautta me voidaan sitten perustella myöskin niitä tarpeita, mitä lapsiperheillä on. Kansallisen kehittämistyön puitteissa on tutkittuun tietoon perustuvia menetelmiä, käyttöön otettu, koulutettu. Siellä on näitä vauvukoulutuksia, voimaperheitä, ihmeellisiä vuosia, lapset puheeksi ja niin edespäin. Nämä on varmaan teille tosi tuttuja ainakin nimeltä ja myöskin näin. Sitten kansallisella tasolla myöskin on ollut tämä toimeenpanon tuki, eli mä en tiedä, ehkä te tiedätte, teidän maakunnissa on tällaisia muutosagentteja olleet, jotka on olleet kaikkien näiden LAPE-hankkeiden kanssa tekemisissä. Sitten siellä on ollut hanketyöntekijöitä, jotka ovat työskennelleet perhekeskuksen toimintamallissa tai sitten näissä muissa toimintamalleissa. Mutta jokaisessa maakunnassa ja sitten lisäksi vielä Uudellamaalla pääkaupunkiseudulla erikseen on ollut tällaiset muutosagentit. Sen verran ehkä vielä tästä LAPEsta voisin kertoa, että
tämä myöskin on tuloillaan jossain vaiheessa, aikataulusta en uskalla sanoa, on tällainen työryhmä, yksi lapsi, yhteen, yksi tilannekuva. Ja tämän toiminta-aika on tuonne ensi vuoden tammikuun loppuun saakka. Ja tässä on mukana sosiaali- ja terveysministeriön lisäksi oikeusministeriö, sisäministeriö ja Kuntaliitto ja THL ja tietosuojavaltuutetun toimistoa ja vaikka keitä. Ja tavoitteena tässä on se, että lapsia perhelähtöisesti valmistellaan tällaista ikään kuin asiakkaan omistamaa alustaa. Eli tähän mennessä niin kuin tietohan on yleensä sillä lailla, että terveydenhoitajilla on oma tietonsa ja varhaiskasvatuksessa on vasuunsa ja missä kaikkialla on sitten kuraattoreilla tai kuntoutustyöntekijöillä on omat tietonsa. Tietenkin me nähdään terveydenhuollon ammattilaiset sitten niitä toistenkin tietoja siinä määrin, kun se on sallittua. Mutta tässä on tarkoitus se, että asiakkaalla olisikin oma tieto. Eli hänellä olisi oma portaali, mihin hän voi tuottaa sitä tilannekuvaa varten tietoa. Ja sitten myöskin niin, että työntekijät sinne voivat kirjata sitten yhdessä niin käytyjä asioita, eli jos pidetään arviointi- tai palaveria tai tämmöistä tilannekuvapalaveria, niin sinne voidaan kirjata, eli et kuka ottaa nyt tehtäväksi, mitä on sovittu, kuka ottaa tehtäväkseen mitäkin, ja se voi sitten seuraa ajassa. Eli ajatuksena tässä ei ole se, että me tehdään uutta asiakastietojärjestelmää tai että me tehdään yhteistä asiakastietojärjestelmää eri osapuolten kanssa, vaan ajatuksena on se, että olisi yksi paikka, mihin perhe tai mihin lapsen asiat voidaan kerätä ja josta nähdään sitten, asiakas myöskin jakaa sitten niitä oikeuksia sitten niille, ketkä on sitten mukana siinä. Tällaista kunnianhimoista hanketta tällä hetkellä valmistellaan. Aikataulusta en uskalla sanoa yhtään mitään, mutta että halusin sitten kuitenkin jakaa, että tällaista ollaan tekemässä tai valmistelemassa. Sitten kun tiedätte, että kohta on tulossa taas vaalit ja tämä oli nyt että näitä LAPE-asioita, niin viestinä teille, että LAPE ei tule loppumaan, vaan se jatkuu ja muuttaa muotoansa. Eli nämä muutosagentit, mitkä tällä hetkellä ovat olleet siellä, niin he jatkavat nämä 19. Sitten tulee lisäksi kunta-agentteja. Nämä on mielenkiintoisia nämä agentit, melkein salaisia agentteja, mutta nämä eivät millään lailla salaisia, ovat yhteisiä meidän kaikkien kanssa. Kunta-agenttien tehtävänä on erityisesti olla rakentamassa niitä yhdyspintoja ja rakenteita kuntien ja maakuntien yhteistyöhön. Eli sitä sivistystoimen tärkeää siltaa, mikä meillä on yhteistyötä, niin rakentamassa meidän kanssa. LAPE-akatemiat ovat tulossa kaikkiin maakuntiin, ihan vaan tämä on ihan tiedoksi vaan, että nämä on tällaisia johtajille tarkoitettuja koulutussessioita tai koulutusta ja valmennusta, jossa johtajia koulutetaan lapsilähtöiseen ajatteluun ja tähän tämmöiseen ajatteluun, että tavoitteena on lapsi- ja perhelähtöiset palvelut ja kokonaisvaltainen lasten ja perheiden hyvinvoinnin edistämisen. Eli niin kuin mä sanoin, niin tällä kertaa niin kuin tämä LAPE ja nämä kärkihankkeet, niin niiden tarkoitus on ollut jo juurruttaa tätä uutta toimintatapaa ja uudenlaista ympäristöä. Ja voi todeta sillä lailla, että maakunnat on vielä eri vaiheissa, mutta joka tapauksessa eteenpäin on menty tämän aikana. Ja tästä jatketaan. Katsotaan sitten, mihin päästään. Sitten tässä on ihan tällaisia poimintoja, mitä ajattelin, että otan teille muutamia. Nämä on hyvin eri mitallisia, mutta siitä huolimatta nostan niitä nyt tässä esille. Eli ihan tiedoksenne, että jos ette, tai tiedätte varmaan jo muutenkin, eli että neuvokas perhe, jota on vuodesta 2006 lähtien Sydänliitto levittänyt, niin tämä on nyt tämän yhden toisen kärkihankkeen osana laajennettu valtakunnalliseksi ja ihan valtakunnallisesti niin, että kaikissa neuvoloissa on nyt käytössä. Ja tämä on tosi tärkeää, mä näen tämän, mä halusin sitä varten tämän nostaa esille, että terveysneuvontaan, liikunta- ja ravitsemusneuvontaan kaivataan sellaista, on kaivattu sellaista välinettä ja on tosi hyvä, että meillä on nyt
tämä väline. Tämän hankkeen aikana neuvokasperhesivuja on kehitetty ja kuvakansiot on sähköistetty. Ja lisäksi on tarkoituksena se, että asiakas saa sit jatkossa sinne omaan portaaliinsa sähköisen asioinnin keinon tämän neuvokasperhekortin, ettei tarvitse enää sen kortin kanssa sit mennä. Tämäkin tietenkin saa pahvisen kortinkin varmaan jatkossakin, mutta tarkoitus on myöskin, että siitäkin saadaan sähköinen versio. Sitten tällainen yksi highlight on se, että tänä vuonna on saatu imetyskoordinaattori THL:ään, ja vaikka hän on nyt osa-aikainen, niin kuitenkin hänen tehtävänsä, hänen nimensä on Riikka Ikonen, hän on nyt tällä hetkellä, oliko se Pietarissa? Pietarissa Euroopan, WHO:n Euroopan sektorin imetys jossain, mitä se nyt olikaan. Mutta joka tapauksessa on todella hienoa, että meillä on nyt hänet ja hän on innokkaasti ottanut tehtävän vastaan. Hänen tehtävänsä on nyt sitten ihan ensimmäisenä, niin, tai hänellä on monta tehtävää, itse asiassa me tarvittaisiin varmaan pari näiden kaikkien tehtävien toteuttamiseen, mutta yksi tärkeitä tehtävistä on se, että hän laittaa tai rupeaa keräämään tietoa suomalaislasten imetyksestä ja sekä niin kuin kansallisia että sitten näitä kansainvälisiä tietotarpeita varten. Sitten hän tulee kartoittamaan niitä tutkimuksia ja tietoja, mitä on olemassa ammattilaisten, eli neuvolan sekä erikoissairaanhoidon. Tämä koskee sekä terveydenhoitajalääkäreitä että sitten sairaalatyöntekijöitä, että minkälaista tietoa on kerätty imetyskoulutuksesta, taustakoulutuksesta ja sitten myöskin niistä imetystiedoista, että minkälaista tietoa ja tarpeen mukaan sitten sitä tietoa kerätään lisää, eli sitten laitetaan pystyyn tutkimus, jos siltä näyttää. Luonnollisesti hän on mukana sitten imetyksen edistämisen näiden hoitoketjujen koordinoinnissa ja avustaa niiden kanssa ja koordinoi niitä. Ja tietenkin hän tekee yhteistyötä sitten moneen suuntaan äidinmaidon korvikkeiden osalta tuonne kaupalliselle puolelle ja terveydenhuollon materiaaleja katsoo, että ne on sellaisia kuin pitää ja niin edespäin. Mutta on ilo, että meillä on tällainen henkilö nyt tällä hetkellä. Sitten tiedoksenne, tämmöinen asia laiksi lapsen huollosta, tämä on hankalasti sanottu, mutta kopioin tämän vaan tähän. Eli lastenhuoltolaki on muuttumassa, se on tällä hetkellä, se on oikeusministeriön laki ja se on eduskunnassa tällä hetkellä valiokuntakäsittelyssä. Ja tämä tulee tarkentamaan nyt sitten muun muassa tämän ennakollisen isyyden tunnustamisen niitä käytäntöjä jonkin verran. Tämä on tosiaan oikeusministeriön laki ja mä en ole itse ollut tässä mukana meiltä STM:stä, mutta sen tiedon mukaan, mikä minulla tällä hetkellä on, niin varsinaisia uusia tehtäviä ei ole tiedossa, vaan kyse on siitä, että tullaan tarkentamaan tätä sillä lailla, että sen ennakollisen isyyden tunnustajasta myöskin tulee lapsen huoltaja silloin, kun se vanhemmuus vahvistetaan. Et siihen tulee ikään kuin semmoista informatiivista tarkennusta, jota sitten tullaan teidän kanssa sitten katsomaan läpi ja kouluttamaan sitten, kun asia menee eteenpäin. Laki oli tarkoitus tulla voimaan kevätpuolella, mutta tällä hetkellä näyttää siltä, että se meni syyspuolelle, eduskunnassa on ruuhkaa. Mutta kunhan tämä asia selvenee, niin kuulette kyllä. Eli ei tarvitse pelästyä, että olisi tulossa uusia tehtäviä, vaan päinvastoin tässä on nyt niin kuin tarkennetaan niitä käytäntöjä sitten sen perheen kannalta. Sitten Markkukin puhui tuosta maakuntauudistuksen valmistelusta jonkin verran. Eli ihan lyhkäisesti ehkä on ihan hyvä teidänkin tietää, että maakuntien kanssa ja sosiaali- ja terveysministeriö on käynyt maakuntien kanssa tämmöisiä harjoitusohjausneuvotteluja. Ja THL on tuottanut sinne materiaalia ja siitä tietopohjasta, miten kussakin maakunnassa on minkäkinlaiset asiat, miten on hyvinvointi esimerkiksi perheiden osalta, millä lailla palvelujen käyttö ja näin. Ja siellä sitten tarpeen mukaan on nostettu esille myöskin lasten asioita. Eli siellä on ollut esimerkiksi neuvolatoiminnan kattavuudesta
nostettu maakuntapäättäjille kysymyksiä tilanteessa, jossa esimerkiksi erikoissairaanhoidon käyttö on suurta tai lastensuojeluun on painottunut, eikä siellä ole varhaisempaa tukea ja niin edespäin. Eli katsotaan niiden tietopohjien mukaan aina ne painotukset, mitä maakuntien kanssa nostetaan esille, ja sitten meiltä STM:stä valitaan henkilöitä, ketkä sitten maakuntien kanssa on käynyt neuvotteluja. Ja itse olen ollut siellä mukana keskustelemassa myöskin sit maakuntien päättäjien kanssa just nimenomaan näistä lasten asioista ja ehkäisevistä palveluista. Mutta että tämä nyt ihan semmoisena tietona teille, että asioita edistetään. Sitten lapsistrategiasta muutama sana. Olette varmaan ehkä kuullut lapsistrategiasta. Niin kuin Markku tuossa myöskin totesi, niin lapset on meidän tulevaisuus, ja nyt hallitus on halunnut tuossa lähteä myöskin miettimään asioita vähän pidemmällä tähtäimellä, eli lapsiystävällistä Suomea vuoteen 2040 mennessä. Ja valmistelu on lähtenyt käyntiin, ja tavoitteena on se, että tuetaan lapsilähtöistä, lapsen oikeuksiin perustavaa toimintakulttuuria, päätöksentekoa, ja saadaan semmoinen yli hallituskausien tuleva näkemys siitä, miten halutaan lasten asemaa parantaa. Tässä on puheenjohtajana Suvi-Anne Siimeksi ja Marianne Heikkilä on projektipäällikkönä, ja en tiedä, oletteko huomannut, viime viikolla vai oliko se edellisellä viikolla oli lapsifoorumi, siellä oli päättäjiä, tärkeitä henkilöitä, mutta sitten siellä oli myöskin tärkeitä henkilöitä, lapsia, ja heitä kuultiin, ja siitä muodostui materiaalia sitten tämän työryhmän hahmotteluksi. Mä haluan vielä tarkentaa sen, että nyt ei tehdä lapsistrategiaa, vaan nyt valmistellaan, eli kerätään materiaalia sitten siihen lapsistrategian valmistelua varten. Ja toinen lapsifoorumi tulee olemaan tammikuulla. Tutkijatyöryhmät myöskin tekevät työtänsä. Mutta tässä oli nyt tämmöiset sekalaiset vireillä olevat asiat neuvolan näkökulmasta. Mä ajattelen niin, että neuvola on yksi avaintoimijoista. Me ollaan aitiopaikalla perheiden elämässä, ja me nähdään välähdyksiä perheiden elämästä, ja tiedetään aika paljon. Ja niin kuin Markku tuossa totesi, niin ollaan tärkeällä paikalla ja tehdään tärkeää työtä. Ja yksi niistä parhaista kiitoksista on se, että 99% plus perheistä haluaa tulla neuvolaan, vaikka neuvolassa käynti on vapaaehtoista. Eli me voidaan mun mielestä hyvällä omalla tunnolla niin todeta, että aika monta asiaa ollaan tehty oikein, aina on varaa parantaa, ja niin me tehdään, eikö vaan. Eli tässä oli nyt ihan lyhkäisesti tämmöisen pläjäys, mitä kaikkea on menossa. Kiitos. Kiitos, Arja. Eikä nousta seisomaan taas. Nyt olisiko Arjalle kysymyksiä, että ehdittäisi varmaan yksi kysymys. Jäikö jokin asia, mitä tiedätte, että on tulollaan, että ei otettukaan esille, tai jotakin muuta kysymystä? Onko? No niin, jos ei ole mitään kysyttävää, esitys oli tyhjentävä. Mä oliko jossakin? Nyt siellä, joo, ole hyvä. Joo, Tarja Leinonen Terveydenhoitajaliitosta. Tuo oli tosi mielenkiintoinen uutinen, tämä kunta-agentti sinne rajapinnoille. Mitä sä ajattelet? Me ainakin liitossa ajatellaan, että tämmöiset henkilöt voisivat hyvin olla juuri terveydenhoitajia koulutukseltaan, koska siellä ennaltaehkäisevä työ kunnissa jatkuu, vaikka suuri osa työstä siirtyykin sinne maakuntiin.
No mä ajattelen kyllä niin, että terveydenhoitajat on päteviä melkein mihin vaan. Me tiedetään pyydetysti ja vähän pyytämättäkin asioista ihan todellisuudessa, nämä kunta-agentit on jo, tai heidän pestinsä on muistaakseni ollut jo, olisiko se haku jo loppunut, onko täällä ketään nyt meidän. Muistaakseni oli niin, että haku on loppunut ja en todella tiedä, että onko siellä terveydenhoitajia hake, mutta erittäin hyvä näkökulma on juuri se, että kun näitä yhdyspinta-asioita on meillä tuolla STM:ssä muiden ministeriöiden kanssa tuotu ja lähdetty viemään eteenpäin, niin siellä on erittäin hyvä ja luonteva tuoda aina esille sitä, miten hyvää yhteistyötä me jo tehdään neuvolassa, koulussa, sivistystoimen kanssa. Eli meillä on siitä paljon kokemusta ja muilla hallinnon aloilla on aika paljon oppimista. Totta kai me aina voidaan kehittyä ja kehittää asioita, mutta siitä huolimatta niin meillä on perinteitä tässä ja tätä mä olen tuonut siellä myöskin aika monessa työryhmässä esille. Kiitos. Sitten varmaan riennetään eteenpäin, että pysytään aikataulussa.